No tää on meidän ensimmäinen yhteinen olohuone ja siinä liittyy sen takia sitten muistoja. Mut toki tää on jäänyt hiukan semmoiseksi niinku keskeeräiseksi, että on niinku meidän molempien entisistä asunnoista otettu jotain. Niin ei ole ehkä semmoista silmääkään itsellä siihen, että mikä näyttäisi semmoiselta jotenkin kivalta. Että mikä sopii yhteen minkäkin kanssa. Ehkä enemmän niinku haluaisin, että tämä olohuone olisi jotenkin semmoinen niinku harmoninen ja semmoinen niinku lämminhenkinen. Et nyt tämä on ehkä vähän semmoinen niinku kalsea ja jotenkin vähän kolkko. Ja hienoa tässä oli oikeastaan se, että saa nyt sen kokonaisuuden kuntoon, että saadaan koko kalusto sitten yhdestä huoneesta kerralla ja ammattilainen sen sitten arvioi, että mikä sopii minkäkin kanssa yhteen. Kyllä. Moi moi! Mä sainkin etukäteen sen teidän olohuoneen kuvan. Joo. Ja vähän kyselen kysymyksiä, niin päästään eteenpäin. Sitten voidaan vähän kierrellä tuossa myymälässä, niin katsotaan minkälaisia huonekaluja teillä oli ajatuksena sinne ja mikä niin miellyttää. Kuulostaa hyvältä. On tää ainakin jämäkkä ja semmoinen on. Hyvä istua. No niin, miltä tää vaikuttaa tää suunnitelma? Kivat sävyt, semmoset just mitä ajateltiinkin. Että... Oikein hyvä. Kyllä tästä on hyvä jatkaa. Että... No niin. Joo, ja paljon semmosia, mitä ei jos itse osannut valitakaan. Että tosi hyvältä kyllä näyttää. No niin, kiva kuulla. Niin me lähdetään sitten hommiin laittaa teille olohuone kuntoon. Niin nähdään sitten valmiissa olohuoneessa. Kiva juttu. Okei, sitä odotellessa. No, jonkunlainen kierrätystapahtuma tässä nyt on selkeästi tulossa. Että... Mä luulen, että ne niinku hajoaa ihan täysin tuossa, että jotain niinku... En osaa sanoa, mutta ehkä tää niinku ympäristö antaa siihen vähän viitteitä. Ei ole mikään ihan pieni vehje nyt. No niin, mennäänpä katsomaan. No niin, siitä lähtee. Kyllä, ei muuta kuin menoksi. Varmasti helpompiakin tapoja kierrättää, mutta ei kyllä näin siistiä. Siinä se nyt lepää sitten. Ja kirjahylly! Ja kun se panssarivaunu tuli sen, että mä katsoin, että ei hyvä, niin aika täynnä ihan matalaksi kaikki meidän huonekalut. Todella niin kuin sillä, että käyttökelvottomia. Voi kauhea! Joo, jälki oli kyllä niin totaalista, että ei tästä oikein nyt jäänyt paljoakaan näytettävää. Moi! Kiitos! Voi jännittävää! Niin, lähdetään katsomaan. Wow! Vauhti! Ihan! Täällä on tullut avaruutta kyllä todella paljon lisää. Vau, että miten on saatu näin ihana tästä meidän olohuoneesta, mikä näytti silloin niin ensin, millainen tämä oli aikaisemmin. Tästä jää kyllä varmaan monta huonekalua niin pitkäksi aikaa käyttöön. Et nyt vältetään varmaan se, mikä kävi noiden edellisten kanssa, eli se, että ne on 5 vuoden jälkeen jo niin huonossa kunnossa rakenteellisesti, että niitä ei voi kierrättää, vaan ne pitää suoraan viedä muskattavaksi. Kiva tuo sohva. Ja
siinä on vähän noita taulun värejä sitten tuossa tyynyissä. Sanna osasi luoda tähän tunnelmaan jotenkin semmoinen, että tämä jotenkin kuvastaa meitä jollakin tavalla. Mä ainakin tunnen semmoisen, että on meidän näköinen. Kyllä, ja täällä ei nyt riitele sävyt ja materiaalit keskenään, että on jonkunlainen semmoinen yhteinen linja. Joo. Tämä on tosi ihana tunnelma, ihan oikein, kyllä todella ihana tunnelma. No kyllä varmasti jatkossakin tullaan käyttämään tällaista palvelua, jos siihen tulee tarvetta. Joo, mä oon ihan samaa mieltä kanssa, että tästä tuli tosi ihana.